Markku Tikka, 24-vuotias, Classic Bodybuilding, pitkän sarjan kilpailija. Tällä hetkellä vaikutan Paimiossa. No, olen koko ikäni harrastanut urheilua, liikuntaa tosi monipuolisesti, että varsinaisesti en ole kilpailu niin hirveästi. Ennen tätä on kilpailu ainoastaan kahdessa lajissa ja ensimmäinen oli triatlon ja seuraava oli sitten voimanosto. Mutta ihan pienestä pojasta lähtien uimassa käynyt, sitä edelleen kohtalaisen aktiivisesti. Ja siinä sitten jossain vaiheessa tuli muuta kestävyysurheilua mukaan, juoksua ja pyöräilyä ja sitä kautta sitten triatlon oli ihan tämmöinen luonnollinen vaihtoehto, että ei mitään teräsmiesmatkoja, mutta siinä hommassa pikamatkakin, niin kyllä niin hetki menee. Salilla aloitin käymään 16-vuotiaana. Silloin käytiin luokan kanssa ensin kerran ja meikäläisessä kipinä syttyi välittömästi. Ja heti seuraavana päivänä menin hakemaan Nokian kirjastosta Arnold Schwarzeneggerin Bodybuilding for Men -kirjan. Ja sitä kautta sitten heti kovaa treeniä peliin. Ja siinä menikin salilla seuraavat 2 vuotta koko lailla ahkerasti. Sen jälkeen oikeastaan seuraavat 2 vuotta niin kokonaan ilma jotain satunnaisia treenejä, mutta ei mitään säännöllistä. Ja tuossa 20-vuotiaana aloitin uudestaan säännöllisen treenaamisen ja sillä tiellä ollaan edelleen. No sanotaan, että mähän olen aina treenannut salilla kilpailut mielessä. Ja Classic Bodybuilding, kun se tuli kuvioihin mukaan, niin tuntui semmoiselta luonnolliselta vaihtoehdolta. Kertaa sanotaan, että se on niin oikeastaan ainoa tämän tyyppinen laji tässä maassa, mihin meikäläiselläkin vielä rahkeet riittää. Mulle punttitreeni aina kovaa, kestää kauan. Massakaudella tulee, sanotaan normaali reeni on ehkä 3-jakosta, 4-jakosta. Salilla menee aina se 2 tuntia kerralla ja joskus alkuu hulluina nuoruuden vuosina, niin kevyesti meni 3 tuntia. Ja ei semmoisia hullutuksia enää nykyään. Ja tälleen dietillä, niin mulla on näissä tapana sit jakaa vähän enemmän treeniohjelmaa. Ensin mentiin nytkin pitkään 3-jakosella ja nyt tässä dietin viimeiset viikot niin lisätty tahtia ja 2-jakoinen ohjelma ja kroppa 2 kertaa viikossa läpitte. Ja joskus tulee treenattua se 2 kertaa päivässä, kun ei jaksa treenata 2 tuntia kerralla, niin treenataan sitten 1 tunti 2 kertaa. Offilla tulee aerobista tehtyä, sanotaan, että aika vähän, että enemmänkin voisi olla, mutta kyllä silti kerran viikkoon tarvii uimassa käydä tai lenkillä, muuten hajoo pää. Ja dietillä sitten tietenkin enemmän, kuin fyysistä aktiivisuutta nostetaan, niin intervallireenei, aerobisia, no sanotaan vähintään 3 kertaa viikossa, joskus tulee 4, jopa 5, jos kunnolla innostuu. Ja mahdollisimman monipuolisesti, että tosiaan juoksuu, uintii, pyöräilyy meikäläisen tapauksessa. No, mulla on mielestäni tämä diettiruokavalio aika tämmöinen tasapainoinen. Proteiinia tulee runsaasti ja hiilihydraatteja tulee sopivasti ja rasvaa tulee tarpeeksi. Tämä ei mene mihinkään äärimmäisyyksiin näiden ravintoaineiden manipuloinnin kanssa, vaan sopivasti sopivaa ruokaa oikeaan aikaan, niin siitä se lähti. Joo, tosiaan viime syksyltä on 2 kilpailut takana, että olin lavalla Turussa ja sitten Fitness Expossa. Niin kyllä ne aikaisemmat kisakokemukset tuo semmoista tiettyä varmuutta ja rentoutta tähän tämänhetkiseen kisavalmisteluun, että tietää miten dietti tarvii hoitaa, että se omalla kohdalla toimii. Ja taas niin kuin
tietää, mitä se homma on, niin ei tarvitse sitä sitten sen enempää stressata. Että jos vaikka viime vuoteen vertaa, niin kyllä nyt on ollut niin lepposaa diettivalmistautumista kuin ollaan voi. Että ei ole mitään kriisejä ollut kotona eikä kodin ulkopuolella.